No niin, huomenta. Tänään kerkeen ekaa kertaa puhua. Mä olin äsken siis mä tulin ekana ihan ensimmäisenä äitin kyydillä tänne, kun sen piti tulla vähän aikaisemmin töihin. Ja mulla oli hammaslääkäri sitten tossa äsken, erikoishammaslääkäri, ja mietittiin, että tulisiko mulla mitään rautoja, mutta ne nyt sanoi, että ei tuu, ja mua vähän ehkä ärsyttää, koska mä en hirveästi tykkää mun omista hampaista, mutta no can do. Mutta joo, täällä mä nyt kävelen täällä jossain täällä taustin alueella ja me edettiin bussipysäkkiä ja sitten mä lähden kouluun. Kello on joku varttia vaille 10. Mulla itse asiassa oikeastikin alkaa vasta vartin yli 10 koulu, niin varmaan ehdi ihan ajoissa. Ja mä ajattelin nyt, että voisin kuvata teille vähän tämmösen erilaisemman vlogin, eli ei vaan yhdeltä päivältä, vaan sille, että mä voisin kuvailla vähän niin kuin monelta eri päivältä pieniä pätkiä, koska tänäänkään ei hirveästi tapahdu mitään ihmeellisempää, niin mä ajattelin, että vois tehdä vähän tämmösen erilaisemman, niin saatte jotain mielenkiintoa, kun te kuitenkin jo näitte siinä mun maanantai-vlogissa mun ihan semmonen normi arkipäivän. Siellä näkyy nyt mun bussipysäkki, niin mennään sinne. Selvisin bussilla tänne koululle. Mä oon kävelemässä koululle nytten. Ja ehdinkö vielä ihan täydellisesti, meillä alkaa tunti nyt. Niin mä kerkeen sen tosi hyvin. Tänään on perjantai ja kello on tällä hetkellä 25.10. Mulla alkaa koulu perjantaisin vasta 10:30 ja se on oikein täydellistä. Mutta mä menen yleensä vähän aikaisemmin, joskus 12, niin mä menen syömään koululle tänään myös. Mä oon pakko näyttää teille. Mä aloitin eilen illalla kattoon tämmöstä Mia Enroutin tätä Mamma Mia-sarjaa. Mä aloitin eilen illalla ja mä katsoin äsken jo viimeisen jakson. Oikeasti tosi hyvä sarja. Mä tykkäsin ihan sikana. Tosiaan siis seurattiin hänen raskauttaan ja sitten siihen liittyi kaikkia treenaamista ja ruokavalioa ja näitä vauvahankintoja ja meikkiä, kosmetiikkaa, luonnontuotejuttuja. Mun mielestä se oli just kiva, että se ei ollut niin semmoista raskaushömpötystä, vaan se oli just enemmän semmoista... Joo, en mä tiedä. Mä tykkäsin. Tää oli jotenkin tosi kiva seurata. Mä suosittelen, että jos vähänkin kiinnostaa, niin katsokaa ihmeestä täältä. Tää on Via Freesta, eli sen pystyy ihan ilmaiseksi kattoon. Tehdään jotain hommia yhdessä, kun siellä ne on silleen saman tien, että kuka vittu saa. Tässä on mun päivän asu. Mulla on tänään tää Big Bookin ihan super mun yksi lemppari neuleista. Tässä on leveät hihat ja tämmönen korkea kaulus. Sitten mulla on näet Saran tämmöset vähän suorat housut, en mä tiedä miksikä näitä pitäisi kutsua. Ja sit mulla on korvista myös mun yhdet uudet lemparit, tämmöset Mastin Kiina Trikoosta. Korviksia, niin ne on noi pienimmät näistä. Tänään pitkästä aikaa ollaan Linnan kanssa kuuluttamassa. Me kuulutetaan täällä tukareitten ystävänpäivä viikkojutuista. Hyvää perjantaita ja anteeksi oppituntien keskeytys. Ensi viikolla vietetään ystävän päivää ja perinteisesti tukarit järjestävät tälle viikolle ohjelmaa. Tänään ollaan jännän äärellä, nimittäin me testataan 5 tunnilla meidän omat veriryhmämme ja me pitäisi nyt piikitellä itseämme. Ekana putsataan täältä tää sormi. Mikä? Laita vaan mun pöydälle sinä. Siis miten mä saan täältä tulee jotain verta? Nyt on koulupäivä ohi, kelloon jotain 3:05. Oli ihanan super rento päivä tänään. Meillä oli vaan siis 3 tuntia koulua. Ja pahoittelut, jos joku sai nyt jotain traumaa tästä meidän sormin veritestauksesta, mutta mun mielestä oli ihan kiva testaa. Mo. No niin, nyt on treenit loppu, kello on jotain vähän vaille 8. Me tultiin vähän Prismaan äitin ja Jarkon kanssa ruokaostoksille.
makarat on aina haastavia löytää. Tää on semmonen hyvä pussi, missä on niinku semmosia hyvän kypsiä, mutta ei kuitenkin semmosia ylikypsiä. Pakolliset viikonloppuirttarit. Hyvää huomenta! Yksi syy, miksi mä erityisesti rakastan viikonloppua ja viikonloppu vapaita aamuja, on se, että oikeasti kerkee tekemään kunnon aamupalan, koska yleensä arkisin viikolla mä vedän nopeavaan, kun leivän kinkkuun juustoa päälle ja tyyliin juoksen se leipä mukana kouluun. Niin viikonloppuisin on aikaa panostaa, ja tänäänkin täällä on munakasta tulossa. Mä oon ollut nyt lähiaikoina tosi tyytyväinen tähän mun YouTubeen ylipäänsä. Mä oon vähän uudistanut mun kanavan ulkoasua, jos olette huomanneet, ja vähän pikkukuviakin fiksaillut. Mä oon nytkin tässä viikon sisällä tehnyt 3 videoa. En tosin julkaistu kaikkia, mutta niin kun saanut tehtyä niin, että mä pystyn julkaisemaan niitä myöhemmin. Mun mielestä se on ollut jotenkin ihan superkiva. Ja nyt ne videot on ollutkin semmosia, mistä mä oikeesti tykkään, koska mulla on aina joskus niin, että jotkut videot on semmosia, että mä oon nähnyt vaivaa, mut sitten mä en vaan niinku oo tyytyväinen siihen, että mä en julkaissu ollenkaan. Mutta nyt ne on ollut oikeesti semmosia niinku semmosia, mihin mä voin olla super tyytyväinen. Tähänkin blogiin mä oon tosi tyytyväinen. Mun mielestä tää on ollut kiva kuvata, koska tää yleensä jos kuvaa vaikka jotain normimaideita, niin jotenkin siinä tulee vähän semmonen, että et siinä on niinku pakko saada vaan kuvattua ihan kaikki sun päivän aktiviteetit, kaikki perushammaspesut ja suihkusäkäynnit ja kaikki mahdolliset sängynpetoimiset sillä lailla, että siihen videoon tulee oikeastaan tähän sisältöä. Mutta tämä on ollut jotenkin tosi kiva kuvata, koska tähän voi kuvaa vaan ne semmoiset mielenkiintoisimmat asiat, mitä haluan tuoda esille. Eikä tarvitse miettiä sitä, että no nyt tosta videosta tulee vaan 2 minuutin mittainen. Mä vikkaan, että mä tuun ehkä tulevaisuudessa tekemään enemmän just tämän tyyppisiä vlogeja. Ihan superkiva oikeesti. Mulla on tosi hyvä fiilis tällä hetkellä tästä YouTubesta.